Valtioneuvoston juhlahuoneisto Smolna sijaitsee Helsingin Etelä-Esplanadilla. Arkkitehti Carl Ludwig Engelin suunnittelema rakennus valmistui alun perin Suomen sotaväen ylitarkastajan taloksi. 1800-luvulla se ehti palvella pitkään Helsingin yliopiston käytössä sekä kenraalikuvernöörin asuntona. Silloin huoneisto oli Helsingin seuraelämän keskuspaikka. Nimen Smolna talo sai vuonna 1918, kun se toimi punaisten päämajana. Esikuva oli Smolnan palatsi Pietarissa. Itsenäistyneessä Suomessa Smolna on toiminut muun muassa valtionhoitaja Mannerheimin virka-asuntona. Rakennus entisöitiin vuonna 1964, jolloin toisen kerroksen sininen sali ja ruokasali palautettiin 100 vuoden takaiseen ulkoasuunsa. Samalla Smolna otettiin nykyiseen käyttöönsä valtioneuvoston juhlahuoneistoksi, pääministerin ja hallituksen edustus- ja neuvottelutilana.